Okei, moi kaikki ja tervetuloa tällaisen mun pienen ilmoitusvideon pariin. Ja mähän tein YouTubessa sellaisen kyselyn, että niinku, mikä tän nimeksi sopis. Ja yksi mun kaveri ehdotti, että tän nimeksi sopii toi Jenni tai Andeliisa. Ja mun mielestä tälle niinku sopis Andeliisa nimeksi, koska niinku mulla on jo yksi hevonen, jonka nimi on Jenni. Ja kattokaa. Tän nimeksi ei sopis Jenni todellakaan. Mutta musta tän nimeksi sopis niinku Andeliisa. Et tykkää videosta, jos tän nimeksi sopis Andeliisa. Koska tää niinku näyttää aika paljon Andeliisalta. Ja joo. Ei mulla muuta. Sanoinpahan vaan, että tän nimeksi sopisi Andeliisa. Mutta nyt laitetaan. Moikka!